No niin, hyvää huomenta. Se on taas uusi aamu. Täällä on mukava rapsakka pikku pakkanen. Aurinko paistaa tällä kertaa. Tää hakki pikkusen puita. On melkoisen nätti. Niin hakki puita laittoi tuosta tuo. Ahkio tyhjäksi tuonne saunalle ja käyvät tällä vähän hakemassa puita ja lämmitte tuota uunia, kun ei ei kuivan nuo vuotteet tuossa, kun on möhkäle kylmänä. Semmosta. Jaaha, hanki se tuli, niin Luna otti hatkat. Just olin tuossa aikaisemmin kehunut, että onpa koira pysynyt nätisti tuossa vierelläni. Nyt on lumihanki kestää tälle aamulla, niin tyttö otti hatkat. No, kai se jostakin löytyy. Mut katsotaanhan tämä. Eli tuli tuo. Eilen tuo varasto nyt siivottu ja järjestelty, että saisi se liiterihomma, niin mennään kaahtumaan. Eli, siinä olisi nyt lattiatilla, kun saisi vaan nuo loput roippeet viettyyn pois ja kaatokkeja. Siellä reppana valo loilottaa. Ja toisella puolella kanssa. Oi että minkälaisia valoja. Tänne pitäisi saada kunnon heittimet. Ja kaahtokkeen. On kuule sahahuoltopöytä on nyt mintissä. Tässä on hyvä sahahuolto. Tuohan kääntää tuon terottimen tähän pitkittään. Niin. Ja VT:lle on kato oma tuoli tuossa. Ja nyt on hyvä. Tänne tosissaan pitää vaan nuo lavoja lattia täytteen. Eiköhän tänne jottaa sua. Perkulleen koira, minnehän se paino? Saakuti. On se melekonen koira kyllä sekin. Hän ei laittaa ne valot kiinni, turhaan me nyt poltetaan niitä. Turho poltettaa valoja, kun en tiedä, alkoi käydä hakemassa vaan polttopuita ja sitten tää pitää sahaa tankata ja lähti tuo ne rangat tuota pätkimään. Nyt me lähden koiroon ehtimään. No niin, siellä mustua se selkä näkyy takamutkassa. Tulehan Luna vierelle. Luna, vierelle! Mitähän se on tuolla postilaatikolla käy? Tuolla joku haukkuminen kuuluu. Tulehan Luna. Ei lähetä tuolle. Tänne vaan. Hyvä tyttö, tule vaan vierelle. Ei myö lähetä tuonne. Vähän. Eikö sä luimistele? Tule vaan tänne. Luna, vierelle.
Hyvä tyttö, tule vaan. Kävitsee vähän haistelemassa postilaatikolla. Tule vaan takaisin. Ne ajattelit, että se lähtee naapurin mökille alusia haistelemaan. Tule vaan tänne. Otetaan puita. Hyvä tyttö. Tule vaan. Otetaan puita. Mennään sinne kahtomaan jo valmiiksi, mistä löytyisi puita. Pilikonta rengaskin on huurussa, niin kuin olisi keskitalavi. Aurinko kimaltella. Eiköhän me nuoilla. No, mitä tyttö? Onko sulla täällä pallo vai keppi? Onko sulla keppiä tuossa? Onko paljon koira haukunut? Sano. Aika selkeä syy, minkä takia me en tykkää noita halvatun pikkurisuja. Koskaan ikinä sahata ja ottaa talteen, kun koko ajan mutkeltaa tuolle perkele jaloissa ja pyörii sahaa alla. Ja älyttömän inhottavia sahata ja pätkiä. Hyvä, mutta ei se mitään. Kello on 9, niin päivän puuhommat on tehty. Ei mitään, palataan asiaan.
Kiitoksia, näkemiin.